OT sauna tauolla. Ja tsekkiläisen oluen kerran. Erikoisoluen. Aha, kiitoksia. Siitä sitten. Rebel. No, kuulostaa englanninkieliseltä tuo Imported nimi. Imported Czech beer. Check. Suussani lottisee jo. Czech. Tässä on paljon vientiolutta, tsekkiläistä vientiolutta, kun no. Se on englanninkielistä. Ottakaa. Hyvä sauna. Ensimmäiset hatsit näistä. Mieli. Tämä on tosi hyvä. Kuinka ollakaan. On huomattavasti parempaa kuin nuo meidän normaalit bulkkioluet. Hieman joo. Ja sitten kohtuullisen semmoinen niinku pyöreä maku suorastaan. Mä en itse kattonut, minkä, mitä tää olisi luvannut. Tämä oli ihan täysin niinku sokkomaisto siinä mielessä. Pehmeä semmoinen hillitty, mutta järkevä. Kuitenkin, siis huomattavasti kuitenkin humalaisempi kuin meidän. Vaikka vain 4.4. Niin, no eikä se sitä kumala. Mutta myös... No kyllä se meissä lisää sitä hieman, mutta... Hyvä. Otetaan tälleen ja otetaan vaikka, ottakaa teki siellä. Vaikka itse, tälleen. Vaikka meille ja, niin. Ja muille. Kunhan otatte.